Yeah. Ha, ha. Ha. Easy. I never back out. I never back down. Stand 10 toes down. Never back out. Stand up now. You know what I'm about. I never back out. I never back down. Stand 10 toes down. Never back out. Onneksi olkoon, sä opit tällä viikolla sun ensimmäisen freestyle-tempun. Miksi mä oon koton, sä saatat miettiä? No kuulkaas, se mistä se kaikki lähtee, on se, että me oikeasti pystytään tekemään sitä freestyle-harjoittelua. Eikö? Käy järkeä. Ja mikä meillä ensimmäisen menee rikki, kun me lähdetään freestyle tekemään? No meidän kädet. Joten siksi se on tärkeää, että me osataan pitää meidän käsistä huolta. Ja siksi mä näytän nyt teille 2 tapaa, millä te voitte pitää teidän käsistä huolta. Ja eiköhän lähdetä katsoa se ensimmäinen tapa. Let's go! 1, mihinkä sä haluat todellakin budjetoida, on kinesioteippirulla ja sitten urheiluteippirulla. Ei tarvi olla mitään laadukasta, mä ostan esimerkiksi ihan vaan Prismasta. Ja mitä sä teet niillä on näitä. Kotitekoisia lämsiä, nää on joustavia. Sä saat tehty yhdestä kinesioteippirullasta varmaan 15-20 tämmöstä. Ja nää kestää sulla monet treenit. Ja ideana on siis, että tää tulee käteen näin. Ja mulla on tästä video, miten tämmönen tehdään ja mä jätän se jonnekin tänne. Mennään kattoo toi toinen tapa. Seuraava, mihin sä haluat budjetoida, on tämmönen Clas Ohlsonilta ostin jalkaraspi. Ja tällä me saadaan poistettua tuota kuollutta nahkaa tuolta käsistä. Mä en oo ikinä onnistunut satuttamaan tällä itteeni, vaikka tää näyttääkin kauhealta. Mutta sä saat täällä ihan sileeksi nää kämsät. Se näyttää paremmalta, sun kädet pysyy paremmassa kunnossa ja niissä ei hirveät möykköjä, koska jos mietit, että niissä on kauheat möykyt ja sit kun sä pyörit tangon ympärillä, ne möykyt tuottaa kitkaa ja sit ne jää kiinni siihen tankoon. Ja kun sä otat ne pois, niin tällä sä ennaltaehkäiset sitä, että sun kädet pysyy paremmassa kunnossa. Ja mä huomaan, että mulla vähemmän sattuukin freestylea tehdessä, kun mulla on sileät nää, eikä oo semmoset hirveät möykkyset kädet. Nyt kun sä tiedät pari tapaa, millä sä voit ennaltaehkäistä sun käsien repeämistä ja sitä, että ne ei ole niin kipeät, niin nyt lähdetään vetämään sitä freestylea. No niin, salille ollaan saavuttu. Ennen kuin me lähdetään treenaamaan, niin on tärkeää muistaa lämpö. Mä oon nyt jo lämpönyt pohjalle ja niin pitäisi sunkin tehdä. Ehdottomasti just olkapäät on semmonen alue, mikä pitää saada kunnon lämpättyä. Mä nyt näytän teille kumminkin muutamat semmoset tärkeät liikkeet, mitkä on hyvä esimerkiksi ennen freestyle-harjoitetta tehdä. Mä en nyt näytä jokaista lämpöliikettä, vaan nimenomaan muutama hyvä. Eli kuminauhalla me voidaan tehdä ihan perus lapavetoja eri suunnista. Saadaan vähän selkä aktivoituu. Kans voidaan tehdä tonne olkapäille erilaista liikettä, koska tuossa freestylissa meidän olkapää menee aikamoisiin asentoihin niin kuin joka suuntaan. Niin on tärkeää, että ne on huolella lämpätty ja nimenomaan se, että on niin repivää liikettä. Sitten voidaankin mennä tuohon tangolle. Yksi todella hyvä liike on skintäkätti. Eli tuolta läpi ja takas. Tässä saa hyvin olkapäitä just messiä, mitä tarvitaan esimerkiksi monissa liikkeissä. Sen jälkeen toinen hyvä tangossa roikkuu ja lähdetään tekemään lantiolla tämmösiä pyöriviä liikkeitä. Ja koetaan pitää jännitys yläkropassa koko ajan, ettei lähdetä niinku holtittomasti pyöriin näin, vaan yläkroppa jännittyneenä. Niin tässä tuntee myös millaista on vähän kun tekee noita kierreliikkeitä, niin kroppa lähtee vähän aktivoitumaan. Sitten tietenkin yksi tärkeä liike kans, niin ihan vaan lapavedot. Että tälläkin me tehdään tuossa freestyle-harjoittelussa aika paljon. Niin lavat on hyvä saada kans sinne messiin. Noniin, mut nyt kun ollaan saatu lämpät pois alta ja lähdetään kattoo ihan sieltä heilunnasta lähtien, että mikä on tärkeää. Voimistelusta tulee tutuksi varmaan semmonen kuppikaarityyli, että mennään takana kuppiin ja edessä kaareen, jolloin me saadaan luotua sitä momentumia. Ja se on hyvä lähteä harjoittelemaan sillä. Toki se ei vaadi sitä, että se on pakollinen tehdä, varsinkin jos on vähän enemmän voimaa, niin pystytään jo pelkästään niin kuin käsillä heittämään kroppaa aika korkealle. Nyt lähdetään katsoa ihan sieltä kuppikaari asteikolta. Eli tästä tulee kuppi, kuppi, kaari. Kuppi, kaari, kuppi ja kaari. Aika simppeli, eikö? Mä näytän nyt ehkä enemmän street workout-tyylin.
Ja tää ei ole niinkään, mä en noudata tässä kuppikaari, mutta siinä tulee pienesti kuppia ja pienesti kaarta, vaikka mä nyt suoraan niinku keskitykään siihen. Mutta toinen on, että hypätään pienen matkan päästä tankoon, jotta me saadaan vähän momentumia ja koetaan vähän niinku leukaa tekemällä, heittää jalat suoraksi ja työnnetään kädet suoraksi. Eli näin. Vauhtia ja suoraksi. Eli uudestaan. Mä vedän ja sitten mä työnnän sen tangon pitkälle, jotta mä saan ojennettua mun kropan tonne, josta se vauhti tulee. Uudestaan. Veto, työntä. Veto, työntä. Tolla me saadaan aika nopeasti aika paljon vauhtia. Ja ton voi tehdä myös ihan nollaheilunnasta. Toki se vie paljon enemmän energiaa, mutta kuppi ja ojennus. Tai siis kuppi, veto ja ojennus. Siinä on nyt aika lailla miten heilutaan. Ja sitten yksi tärkeä juttu on, kun me heilutaan. Eli nyt kun me heilutaan, niin meidän pitää myös korjata niitä käsiä, koska jos ne valuu tänne, näin, ja me roikutaan vaan näin, niin tää ei ole kovin hyvä. Eli meidän pitää aina täällä takaheilunnassa korjata niitä käsiä tonne pidemmälle. Ja sitten on myös pari eri tyyliä, millä sä voit roikkua. On tämmönen niin sanottu peukalote, jossa se peukalo menee sen tangon ympäri. Ja sitten on apinaote, eli että vaan sormet menee sen tangon yli. Voi kokeilla, kumpi tuntuu paremmalta. Alussa ehkä kannattaa tehdä sillä peukalotteella. Se on turvallisempaa ja mitä itsevarmempi olo tässä lajissa sulla on, niin sitä enemmän sä uskallat myös heittäytyy just niihin koviin liikkeisiin, sitten niitä lähdetään harjoituttaa. Ja sitten alastulo vielä ihan tälleen simppeli. Eli pyritään aina tulla tänne tangon lähtöpuolelle enemmänkin alas kuin tänne vastapuolelle. Kunnes sitten vasta kun aletaan tietenkin harjoituttaa vaikka päkkäri alastuloa missä me. Niin tärkeintä on, että alussa se liike loppuu tänne puolelle, mistä lähdettiin. Ja se tapahtuu sillä, että meidän kroppa ei lähde näin. Niin meidän pitää saada tuolta lavoista ja käsistä just semmonen ojennus. Eli kun me ollaan täällä, niin kädet ojentaa ja me päästään tikkusuorana alas. Toi on hyvä oppia, ei ole niin itsestäänselvyys. Vaikka näyttääkin hyvin simppeliltä, niin ei välttämättä ole. Noniin, siinä oli nyt oikeastaan niinku aika lailla perusteet, että mitä se freestyle, mistä se lähtee. Se on tietenkin heilunnat, alastulot ja se käsien korjaaminen. Koska meillä on freestylissa paljon liikkeitä, jossa me irrotetaan kädet, on tärkeää, että me osataan irrottaa ja osataan ottaa kiinni. Niin nämä on tämmöisiä hyppyharjoituksia. Eli taas täällä takaheilautuksessa kokeillaan ihan päästään irti. Ja tässäkin joutuu tehdä sen saman kuin siellä alastulossa. Eli ojentaa niillä käsillä, koska jos sä vaan päästät irti ja et ojenna yhtään tuolta lavoista, niin sittenhän sä vaan lennät tonne pitkälle ja et saa sitä tankoa uudestaan kiinni. Eli siinä tulee taas ojennus ja kädet ottaa uudestaan tangosta kiinni. Ja näitä kannattaa tehdä, että se tulee varmaksi, koska siitä se lähtee. Sitten yksi, mikä on myös tietenkin tärkeä oppi, on se, että me osataan pyöriä siinä tangolla. Ja ennen kuin me lähdetään esimerkiksi 360, niin pitää oppia ihan puolikas kierre. Eli 180. Ja me voidaan lähteä harjoittelemaan tuota kahdella eri tavalla. Yksi on, me tehdään se täällä takaheilautuksessa. Eli taas ojennetaan ja koitetaan pyörähtää ympäri niin, että me vähän niinku ojennetaan se tanko tonne sivuun. Ja vähän voi tulla jaloista pientä apua. Mä menen kohta enemmän siihen strategiaan, että miten niitä jalkoja käytetään. Mut sitten, jotta me voidaan pyörähtää tuolla etuheilautuksessa, niin meidän pitää lähteä jo vähän niillä jaloilla ohjaamaan sitä liikettä. Eli miten se tehdään, on, että täällä takaheilautuksessa me lähdetään vähän viemään tota jalkaa jo tonne taakke ja etuheilautuksessa tänne. Ja se kummalta puolelta sä pyörähdät ympäri, niin se käsi pitää hieman pidempään kiinni. Ja sitten kun se toinen käsi tulee sieltä mukaan, niin päästään vasta se toinen käsi irti. Se, että kummalla puolella sun pitäisi pyöriä, niin se jää täysin sun selvitettäväksi.
tee se, minkä sä lähet luonnollisesti tekee. Eli jos sä meet tohon ja joku sanoisi, että nyt sun on pakko tehdä kierre, ja sä lähet jommalla kummalla puolella väkisin, koska sulla on vaan 50-50, että kumman sä otat, niin lähde sillä, kumman sä teet eka, koska se on todennäköisesti sulle luonnollisempi. Mutta voit myös kokeilla, että miltä se tuntuu kummallekin puolella. Mutta sitten otetaan kiinni se 180. Eli kun me lähdetään tänne heiluun, jalka lähtee taakse, vasen käsi pitää hieman kauemmin kiinni. Ja taas tässäkin on tärkeää, että me vedetään itteemme lähemmäs sitä tankoa, koska muuten vaan lennetään pitkälle pois, eikä saada sitä tankoa. Siinä on nyt aika lailla perusteet, että mitä pitää tehdä, kun me lähdetään ensimmäisen kerran ottaa sitä tankoa tonne käsien väliin. Nyt me voidaan katsoa, mä näytän teille 3 liikettä, semmoista aika simppeliä, no simppeliä, pari vähän vaikeampaa, yksi ehkä vähän helpompi. Mut koska on kiva päästä tänne tangon päälle, ja nyt tässä videossa mä en näytä teille mitään voimaliikkeitä, kuten muscle-upia tai kieppiä, niin mä näytän teille dynaamisia liikkeitä sen sijaan, koska ne on sitä freestylea. Niin lähdetään tekemään ihan ensimmäisenä kippiä. Tää on aika tekninen ja välttämättä kaikkea mä en saa mahutettua tähän yhteen videoon tai kipin oppimiseen, mutta kippi on käytännössä tämä liike. Eli noin. Ja miten toi tapahtuu? On käytännössä se, että kun mennään tuonne etuheilautukseen, niin me ojennetaan kroppa pitkälle ja sen jälkeen kun me lähdetään, meidän vauhti pysähtyy eteen ja me lähdetään tuuleen takaisin, niin samalla kun me lähdetään kaartumaan takaisin, niin me viedään toi tanko tonne jalkoihin ja vedetään se jalkoja pitkin tonne lantiolle. Eli se liike näyttää kutakuinkin tältä, tälleen kuivaharjoitteluna. Eli etuheilautuksessa ojennus, aletaan mennä takaisinpäin, niin jalat ojentuu tankoon, tulee hirveän ojennuksen kautta kuppi ja jalat tankoon. Ja sitten me viedään se momentumilla. Mutta niin kuin mä sanoin, tää on hieman tekninen, tää vaatii jo vähän ajoitusta, vähän tekniikkaa ja jo vähän vauhtiakin sekä voimaa. Että tässä on paljon, niin mä en nyt mene tässä videossa niin tarkasti näihin. Jos te haluatte nähdä lisää näitä videoita ja haluatte enemmän yksityiskohtaisempia, niin jättäkää kommenttia. Otetaan uusi. Otetaan pari harjoitusta, miten tätä voi harjoittaa. Ensimmäinen, lähdetään ihan vaan ojentamaan ja tuodaan ne jalat tänne tankoon. Näyttää tyhmältä. Eli ojennus. Ja se lähtee jo automaattisesti viemään sitä. Mut jos on liian hätäinen, että lähtee väkisin nostaa, tai yleinen virhe, että lähdetään koukistaa käsiä, niin käy noin. Eli tää pitäisi käytännössä tehdä suorin käsin, ja tässä pitää olla pitkäjänteinen, eli pitää oikeasti odottaa, että se liike lähtee taakse. Ja tässä kohtaa lähtee vetää ylöspäin, tai oikeastaan niin kuin tuolta ylöspäin. Pikku vauhit, ojennus, ja sieltä. Vaatii hieman tekniikkaa. Loppupeleissä aika vaikea liike, mutta yleensä ihmiset ymmärtää sen aika nopeasti. Seuraava liike meillä on semmonen etupyöräytys. Tää on aika simppeli. Tässä ehkä vaikein osa on päästä tonne tangon päälle. Eli miten nyt itse pääsee parhaiten sinne, mutta mä menen tällä. En muista edes mikä toi, onko toi kieppi vai joku, mutta etupyöräytys. Eli jaloilla otetaan vauhtia ja sukelletaan tonne eteen. Eli tollanen. Tässä voi vähän kädet koukistuu ja sit voi ottaa kovempaa vauhtia. Ja tämän voi esimerkiksi heittää suoraan sit tosta kipistä, kun opit kipin eka, niin sit voit heittää ton suoraan. En nyt tiedä mitä tohon sanoo. Lähtekää kokeilee. Aika simppeli. Todennäköisesti jos ei se mene, sulla on joko liian vähän vauhtia tai sit sä vedät sitä tankoa jonnekin suuntaan, joka pysäyttää sen vauhdin. Tämä viimeinen liike, mikä meillä on tänään, on Dragon 360. Siinä on jo ihan suht näyttävä liike ja ton kun oppii, niin on tosi makea. Miten tota lähdetään tekemään on, että
täällä etuheilautuksessa. Täällä vaihdetaan toi käsi aika lähelle. Ei saa olla hirveän leveällä. Aika lähelle. Ja lähdetään kääntymään täällä tangon alla. Näin. Toinen käsi menee vähän niinku tankoa pitkin. Ja tää toinen käsi joutuu vähän tuolta hakemaan pidempää. Ja tässä voi just jaloilla täällä etuheilautuksessa vie ton vasemman jalan tonne eteen. Eli kun täältä tullaan, vasen jalka eteen, oikea käsi kääntyy, jos vetää vasemmalle. Ja jalka lähtee tuolta. Tää käsi pyörähtää tankoa pitkin. Ja tää kääntynyt käsi tulee koko tangon ympäri. Eli toisin sanoen, käytännössä toinen käsi on koko ajan tangossa kiinni. Se päästää irti, mutta se pyörähtää sitä tankoa pitkin. Ja tää kääntynyt käsi, eli jos vasemmalle pyörii, niin oikea käsi kääntyy. Jos oikealle pyörii, vasen käsi kääntyy. Ja sitten se käsi, joka jää näin ns. Oikein päin, niin se pyörähtää sitä tankoa pitkin. Ja näin. Ja jalalla, jalka eteen ja lähdetään pyörähtää. Näitäkin voi harjoitella, miettiä, että tanko on tossa. Ja kokeilee vaan tehdä pelkällä jalalla tommosen kierremomentumin. Kantapäälle paino. Eli kantapäälle paino ja jalalla hakee ja kantapään varas pyörii. Niin tuolla voi harjoitella sitä kierrettä. Siinäpä nyt oikeastaan on. Ensinnäkin kiitos, että pääsit tähän asti tätä videoa. Se merkitsee mulle paljon ja tulet todennäköisesti oppii jotain todella makeata. Mä haluan sanoa 3 juttua vielä tosta freestylista. 1. Älkää olko jäykkiä. Mä näen sitä liian usein, että ihmiset on ihan niinku kankeana kuin rautakanki ja sitten olettaa, että sillä tulee hyvää tulosta. Ei. Koittakaa olla mahdollisimman rentoja, antaa sen momentumin viedä teitä ja löytää se flow-tila. Toinen on se, että lähtekää vaan kokeilemaan niinku useampia liikkeitä, koska on liikkeitä, mitkä ei vaan millään meinaa aueta, ja sitten on liikkeitä, mitkä sä voit saada päivässä. Ja se antaa tosi paljon motivaatiota, kun oppii uusia temppuja, niin koittakaa vaan erilaisia temppuja ja siitä se lähtee. Ja 3, ehkä tärkein, on se, että te tarvitte jonkun salin, jonkun ympäristön, mistä teette näitä. Niin esimerkiksi sali, missä mä nyt olin, Epic Street Workout, Redissä sijaitsee Kalasatamassa. Tosi hyvä sali, hyvät patjat, hyvät tangot, leveät tangot, semmosia mitä ei löydä ulkoota, niin ne on tärkeitä. Myös Espoossa on toinen sali ja mä jätän kaikki salit, missä mä käyn, niin tonne descriptioniin ja voitte käydä sieltä kattoo. Mutta kiitos kun pääsitte asti ja tsemppii teidän freestyle-uralle. Se on moro. Tää on hengistyttävää puhua. Tehdä samaan aikaan.